Pikkusen tupakoi jonkun auto. Se on tietenkin vähän huolestuttavaa tässä vaiheessa kautta. Ja meni kelolla. Aatrakoski ottaa kakkospaikan ja nyt lähtee ylläri. Sieltä lähtee Karhunen hakemaan jälleen ja saatetaan sitten Karhusta hakemaan ulkopuolelta vauhtia. Ja kyllä tuonkin Aatrakoski tietää, että kovat paikkansa pitää nyt laittaa Karhunen omaa lääkettänsä. Ja näin vaihtuu kolmospaikka, sitten nousee Asko Saari. Nelospaikalla Karhunen, sen jälkeen tulee Lehtonen ja nyt vaihtuu kutospaikka, Naskali ottaa omansa ja näin Raski jätetty viimeiseksi. 2 kierrosta, vähän vajaa kärjellä. Konkista kärjessä, Aatrakoski kakkosena ja kolmantena oleva Saari. Ei kuitenkaan, ja Aatrakoski erittäin kokeneena kuljettajana Vesa seuraa hongisto. Välillä tiirailee sitten tuonne taustapeiliin, että alkaako kavereita lähteä, ei lähde. Ja on sitten ihan mukava rata, kun mennään niin molemmillekin kuljettajille, kun mennään tuonne Aatrakoski siellä ei niillä pitäisi kielikeskellä ajaa tuo viimeinen kierros. Ja näin viimeiselle kierrokselle lähtee Karhunen edelleen 4, Lehtonen 5, paikalla Naskali ja Raski 7 viimeisen tässä vaiheessa on tehnyt ja noussut lähes 10 sakkia, mutta itse asiassa taitaa olla 10 tänä päivänä, se ihan väärin laske. No niin, pikkuhiljaa tehdään päätöksiä A-finalistien suhteen. Ja nyt on hongistus ottanut paikkauksen tuohon näin A-finaaliin menossa. Aatrakoski menee A-finaaliin. Ja näin 5 minuuttia huoltoaikaa sen jälkeen kun Raski yrittää.